Terve. Mun nimi on Heikki ja tää on mun eka videoblogi. Mä oon tehnyt tosi paljon duunia nuorten tyyppien kanssa, jotka tekee ihan mahtavia videoblogeja. Ja nyt mä oon kokeilemaan siitä, että miltä se tuntuu, kun itse on tässä kameran eessä. Me friendin kanssa lähdettiin tämmöiseen haasteeseen. Haastettiin toisemme menemään epämukavuusalueelle, tekemään jotain sellaista, johon ei itse ehkä muuten olisi tullut lähettyä. Päätettiin, että me tehdään 10 videoa, meillä on aikaa 25 päivää, ja jotta me tehdään tää, niin palkinnoksi me ollaan otettu, että jos molemmat suorittaa haasteen, niin me mennään Kööpenhaminaan. Ihmiset sanoo usein, että sä et pysty, sä et kuitenkaan tuu onnistuu tossa jutussa. Mut kuitenkin eniten oppimista tapahtuu just silloin, kun sä oot epämukavuusalueella. Nää on vähän kliseit, mut toisaalta niissä on totuuden siemen. Ja nyt mä todellakin oon epämukavuusalueella kameran eessä. Puhun yleisölle, jota mä en edes vielä tiedä, että kuinka monta niitä tulee olemaan, jotka tulee seuraa tai katsoa näitä videoita. Mut ainakin mä teen jotain sellaista, johon mä en olisi ikinä uskonut, että mä lähtisin. Ja nyt katsotaan, saanko mä tehtyä näitä 10 videoa. Tilatkaa, kattokaa, tykätkää, jos nää tuntuu teistä, että näissä on jotain järkeä. Mut tästä se lähtee. Katsotaan mitä seuraavaksi.